Terve! Olen Vautilaisen Jaana. 12 vuotta ollut mukana kunnallispolitiikassa. Ja kova halu olisi jatkaa. Jatkaa työtä siellä yhteisten asioiden äärellä. Alkuperäiseltä ammatiltani olen myyjä. Sitten olen opiskellut vaatetusala artesaaniksi ja kolmantena ammattina sitten nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaaja. Tällä hetkellä työskentelen mielenterveyskuntoutujien parissa. Nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajan työssä olen saanut perehtyä ja kulkea kuusamolaisten lasten ja nuorten ja heidän perheittensä kanssa. Nyt kuntapäättäjillä on isoja asioita päätettävänä. He tekevät tärkeitä valintoja, tärkeitä päätöksiä. Esimerkiksi ryhmäkokojen suurentaminen, mitä vastustan ehdottomasti. Nykyinen varhaiskasvatuksen 7 lapsen ryhmä per 1 ohjaaja, se on jo mielestäni liian suuri. Eli missään tapauksessa ei enää niin kuin nosteta sitä siihen 8. Samaten kouluissa ryhmäkoot on kasvavat. Niitä ei pitäisi missään nimessä enää suurentaa, kasvattaa. Koska mitä pienempi se ryhmä on, niin sitä paremmin ne ohjaajat siellä ehtivät ja pystyvät vaikuttamaan sitten ja ohjaamaan kaikkia niitä pieniä koululaisia ja lapsia. Ja totta kai meille kuusamolaisille on tosi tärkeää ja meidän nuorille, että saataisiin pidettyä mahdollisimman kattava tarjonta keskiasteen koulutuksen osalta, ettei niitä kovin lähettäisi karsimaan. Yksinpinä en näitä vauhtia tässä kehityksessä pysty pitämään, mutta jokainen ääni, minkä te minulle annatte, niin pukkaa minua ja mulle vauhtia enemmän. Täällä lapsuuden maisemissa olen saanut asua ja toivon, että me kuntapäättäjät tehdään sellaisia päätöksiä, että myös tulevaisuuden sukupolvet voivat valita myös sen maalla asumisen. Eikä vaan yksin kaikkia ihmisiä kerätä tuonne kuntakeskukseen. Itse 80-luvulla olin töissä isomöttöisellä myymäläautossa ja kierrettiin noita syrjäkyliä ja silloinhan siellä oli paljon enemmän elämää, mitä siellä on tällä hetkellä. Mun mielestä meidän pitäisi tehdä sellaisia päätöksiä, että kylät pysyis elinvoimaisina ja ihmiset pystyis siellä elämään. Myös vanhukset saisivat elää siellä omassa kodissa mahdollisimman kauan. Palvelujen pitää toimia sillä tavalla, että se on mahdollista. Myös syrjäkylille on tärkeää saada niitä työpaikkoja. Minun mielestä jokainen työpaikka on yhtä tärkeä. Myös ne porotalouden tuomat työpaikat. Niitä ei voi vähätellä. Porotalous on nyt ollut otsikoissa. Ja yleensä monesti siinä asiayhteydessä keskustellaan asioista, joita ei kuntatasolla päätetä. Meidän pitää muistaa, mitä asioita me pystytään päättämään siellä valtuustosalissa ja mitä ei. Ne erimielisyydet ja ristiriitaisuudet, jotka liittyy tähän porotalouteen, niin mun mielestä ne on hyvin monesti niin kuin ihmisten välisiä ristiriitoja, jotka täytyy pystyä sopimaan ja sitä yhteiseloa pystyttävä elämään siellä maalla ja täällä Kuusamossa niin kuin on eletty aikaisemminkin. Porotalous työllistää Kuusamossa perheitä. Matkailupuolella hyvinkin paljon ihmisiä. Puhdas luonto on meidän matkailuvaltti.
Ja sillä saralla on suuret mahdollisuudet lisätä matkailua. Ehdoton ei kaivostoiminnalle luontokaupunki Kuusamossa. Päätös on sinun äänestä.